Tämä on Perttasiili. Ja Perttasiilillä on paha haava. Se on tullut koiran pureman tuloksena. Siinä on mätäpaise. Ja nyt Pertta syö antibioottia ja saa kipulääkettä. Ja joka päivä 2 pestään tämä Pertan haava Petadine-liuoksella. Haava on aika syvä, se on ihan luuhun asti. Ja lääkäri on tätä kerran ommellut, mutta silloin se alkoi valumaan mätää ja nyt Pertta kävi lääkärissä toisen kerran, niin lääkäri avasi, puhdisti ja jätti haavan auki. Ja nyt tätä on vähän helpompi pestä. Eli vauhdilla pursotetaan sinne Petadine-vettä. Ja annetaan sen olla siinä vähän aikaa. Ja huomaatte, miten iso tämä on. Se melkein koko tämä 10 millin ruiskun sisältö jää sinne. Sitten me laitetaan Pertalle tänne vielä vähän kangasta päälle. Pertta hetken on tässä. Ja sitten käännytään Pertan kanssa. Käännytään sitten toisinpäin ja neste valuu ulos.